olen kuitenkin. DL. Niin mä tein tavallaan vaan 4 DL voit. Ei. Ehkä mä vaan yhden päivän. Niin Mä kuin oon legitisti hankkinut. Katon, mistä mä saisin 45 leveli. elikkä Onko suokin isompi level? ootko sä saanut bännit toi Grovist vai? Miksi tää sun MR-pommi käyttää sitä 1 levelillä? Vai vaihdoks sä vaan nimeä? Vaihan nime. No tuu sillä sun uudelta käyttäjää sit tänne. No Venä. Joo. Pitää mennä BOS piiloon. Huntedissa. Joo. Eli Finsaippuena... Haluan menettää koodata. Eli Finsaippuena oli sun kavereet vai? Oli. Oh my god. Honorsin vippi oli VIP Coach. Okay. Niinku coach, semmonen niinku VIP-sohva. Mutta ei oo enää. Ne vaihtoi joskus. Miten sä sait niin helposti skämmättyä 12 DL? Miten ne tyypit niinku antoi? Mä olen niin famo. Mä olisin voinut vaan mennä Suomaan silleen. Ne vois joku lainaa pari DL. Tyyli joku on semmoinen, juu mä voin lainaa vaikka Nevilit. Joo. Oliks niinku Mä otin lainaa silloin tyypeltä. Oliks Tedin omies sun kaveri? Oli. Entä herra peluri? Kaikki. Oli se. Skämmäsiks sä Finsaippuat mitään? Ei se nyt kehenkään trustaa. Ok. Ei se trustaa edes passoon tai tällaisia. Joo. Kun sä sanoit, että sulla on muka varaa 4 Legendary Dragonia, niin eihän sulla oikeasti oo. Kuin niin? Ei ne tällä käyttöllä. Onko sulla edes niin paljon DLiä? No paljon Legendary Dragonia. Joku 22 DL. No mulla on 93 DL. Miltä käyttäjällä? En mä sano. Sä voit mennä sanoa herra pelurille tai jollekin tyypille, niin mun maine on kadonnut. Mut en mä kellekään kerro. Juu niin. Ei kun en oikeesti. Ja sä oot Zeus-jumalaa. En. Keltuesta. En. Mut tuu tän maahan. Minne maahan? Tänne. Nyt sit sun toisella mä voin donaat sulla. Ei se Dona edes Battle Sage. No voin mä sit donaat, jos sä kerran haluat. Hei. Joo. Droppaapa. Eikö tuu sun toiselta käyttää? Ja herra Alienilla. Oliko se sen niminen vai? Joo, sillä mä voin vai antaa. Ok. Tippu vaan tonne. Mä söin ne. Mäkään on. Kun sä sit pidät eri käyttäjällä niitä DLiä. Kui? En mä halua menettää mun mainetta. Koska yksi tyyppi tietää, että mä vaihoin mun Mr. Pommista tähän käyttäjään. Kun se pitää aina mua ignorella, niin se aina näkee, jos mä vaihan. Niin todista, että sä oot MR-pommi, jos et sä ookaan. No miksi mulla olisi tää akkontti ja Mr. Pommi akkontti? En mä tiedä, todista. Miksi mulla olisi FV sit? No on mullakin. No niin todista. Miten? En mä tiedä. Jotenkin. En mä näytä niitä DL:lle oikeesti. Mä haluan menettää sitä. Ihan no sit mä en usko sua.
Kyllä sä uskot, että sä vaan haluat paljastaa mut kaikille. En. Kyllä. En. Isaakelle brekillä meni vähän. Pitää ottaa 6 ehkäsi. Eli saas mukaan sit joku 02 vai? Oo. Ok. Ja sä et tuus kattoo sun oikealla kontilla. Uskalla. Mä en vaan halua menettää mun mainetta. Pelaatko sä BOT? Pelaa. Ok. Tunni. Jos sä et vippaa, niin mä lähden tästä Skypestä ja laitan mikin tohon ohjaimenkin. Ja mutta tiiäks mitä? Mä paremmin peliään. Tiiäks mitä? No. Mä kuvasin. Jumma. Mitä? Mä kuvasin.